Hei, minä olen Marianna ja tässä on Melli ja Missi. Multa usein kysellään, että mitä syötän koirilleni. Syötin aikaisemmin valmisruokaa pelkästään, mutta nyt rupesin vuosi sitten syöttämään suurimmaksi osaksi itse tehtyä ruokaa, koska näillä oli tosi punaiset naamat. Se ei ollut pelkästään toi kyynelvuoto silmien alla, viirut, vaan se oli täältä koko naama punainen. Ajattelin sitten, että rupean jättämään pois tiettyjä lihoja ja katson, että mitä se vaikuttaa. Annoin sitten vaan lampaanlihaa, puuroa, kananmunaa, raajuustoa ja niille huomasin, että toi naama valkastui. Sitten rupesin antaa vähän kalaa ja se onkin ollut nyt näille sopiva ruokavalio. Herkut ja välipalatkin meni sitten tietysti vaihtoon. Ne on nyt lammasta, hirveä, jonkun verran kuivattua naudan mahalaukkua ja sitten itse tehtyjä ihania keksejä. Keitän itse puurot ja lihan sekä vihannekset. Nappuloita annan viljattomia kalapohjaisia jonkun verran, ei välttämättä joka päivä, useamman kerran viikossa kyllä, salaattia. Omenaa, vesimelonia, marjoja, mitä itse syön, niin siitä täytyy antaa pieni vero aina näille. Mutta nyt me voidaan katsoa, että miten minä näille neideille ruokaa teen ja minkälaisia ne herkkukoirakeksit on, mitä aina silloin tällöin leivän. Silloin kun keitän itselleni kaurapuuroa, niin keitän sitä sen verran, että tytötkin saa. Ja teen aika löysän puuron. Suolaa laitan vasta sitten omaan puurooni, eli tässä keittovaiheessa en laita suolaa koirille. Puolukat on jäisinä Issi ja Mellin herkkua, mutta jos ne sulaa, niin ei niistä oikein välitä. Ja sen on huomannut, että tuossa puuron seassa tykkäsin niistä tosi paljon. Tattaripuuroa, keitettyä kananmunaa ja kuivattua muikkua. Suunnilleen puoli pussia vihanneksi laitan. Ja 10 lammaspullaa. Ja sitten loraus vettä. Liha ja vihannekset on kypsiä. Mä keitin näitä 10 lihapullaa ja puoli pussia vihanneksia sen takia, että näistä tästä samasta annoksesta annan huomenna. Eli laitan jääkaappiin puolet, niin silloin ei tarvi joka päivä keittää. Ja Missi saa 2 lihapullaa. Missi on ihan pikkasen nyt päässyt tukevoitumaan, niin Missi saa pienempiä annoksia kuin Melli. Melli saa 3 lihapullaa. Ja tota lientä tosta. Lammashan on aika rasvainen, niin minä yritän siitä kaataa Mellille vähän enempi rasvaa. Se on vielä nuorempi ja tarvii pikkasen enemmän rasvaa ja ruokaa kuin Missi, joka kerää sitä painoa helpommin. Melli on myös vähän kovempi liikkumaan ja touhuamaan, niin silloin Mellille voi antaa
enemmän ruokaa ja se tarviikin sitä. Ja täältä sitten missille vihanneksia, missä saa vihanneksia vähän enemmän, koska ne ei sitten lihota. Noin. Tää on tietysti kuumaa tää ruoka, niin sitten sen pitää antaa jäähtyä ennen kuin sen voi syödä. Nää kun on pieniä koiria, niin me on tehnyt silleen, että me muussaan tän ruoan haarukalla. Koska noi herneet ei sula välttämättä kauhean hyvin, jos ne antaa kokonaisena, vaikka ne on kypsennetty. Ja sitten kun nämä on ahneita koiria, niin ne ei välttämättä ehdi eikä muista siinä syödessä pureskella ruokaansa kunnolla. Ruoka on nyt jäähtynyt ja nyt sen voi antaa missille ja mennille. Se on Nartulla aina tuo juoksuaika vähän semmonen, että se sotkee sitä ruokahalua, vaikka muuten olisi hyvä syömään, niin silloin juoksun aikana ei sitten maistu semmonen ruoka, mikä normaalisti maistuu, tai ei maistu mikään ruoka. Sitten jos Mellillä on just tällaisia syömättömyyskausia juoksujen takia, niin me olen antanut Nutriplus geeliin. Tästä voi puristaa, minä yleensä puristan tuohon sormenpäähän tätä semmoisen suunnilleen tienlusikallisen kokoisen möykyn ja laitan sen suoraan Mellin suuhun. Koska silloin kun silloin tuo syömättömyyskausi pahimmillaan, niin se ei syö silloin yhtään mitään. Niin silloin tämäkään ei mene, mikä normaalist koirat rakastaa tätä Nutriplus geeliä. Tämän annosteluohje on yksi tienlusikallinen. Eli noin 6 grammaa 5 elopainokiloa kohti 2 päivässä, niin olen antanut sen semmoisen vajaan teelusikallisen. Jos oikeasti on syömättä kokonaan, niin sitä annan 2 kertaa päivässä, mutta jos se sitten herättää sen ruokahalun, niin sitten olen antanut vaan sen yhden kerran päivässä. Ja tämähän on näppärä reissus mukana, kun Melli ainakin helposti reissussa sitten on todella huono syöminen, niin tätä mukaan niin koira ei mene huonoa kuntoon. Sitten mulla on aina näitä jotain suolistoapuaineita olemassa. Eli tää Inupec Forte on hyvä. Tehopact on kans hyvä, mutta siinä on se ongelma, että kun se pitää säilyttää jääkaapissa, niin esimerkiksi reissussa se ei toimi. Niin mä olen sitten näitä tablettimuotoisia, mitkä säilyy huoneen lämmössä, niin näitä pitänyt aina mukana, kun johonkin lähtee. Ja antanut sitten jo etukäteen. Missi ja Melli saa jonkun verran herkkuja. Mutta aika tarkkana täytyy olla, ettei aina liikaa, kun noin pien koira kerää kyllä painoa tosi helposti. Missi ja Mellin mielestä ihan parhaita herkkuja on mun tekemät keksit. Hyvänä kakkosena tulee tää kuivattu naudan mahalaukku. Ja sitten on nämä lampaan korvat. Nämä on tosi hyviä, mutta näissä on myös se ongelma, että kun nämä on niin hyviä, niin missi tuppaa syömään isonkin korvan yhtä perää. Näitä hirvareita, niin kuin näkyy, niin näitä on jyrsitty jo tuolta ja nämä on semmoisia kestoherkkuja, että nämä on koko ajan saatavilla. Näitä ne ei syö liikaa, mutta ne on kuitenkin mukava, että on jotain jyrsittävää aina saatavilla, koska noita lampaankorvia ei pysty pitämään koko ajan niille esillä, kun ne menee sitten muuten saman tien. Tätä naudan mahalastua minä käytän palkkaamisessa, koska tämän saa hyvin pienittyä tosi pieniksi muruiksi. Näitä koiran keksiähän voi tehdä ihan minkälaisella reseptillä kukakin haluaa. Me teen aina silleen, mitä sattuu olemaan kotona saatavilla. Ja me voin tässä näyttää, mitenkä minä näitä keksejä teen. Me laitan yleensä niihin kekseihin raajuustoa ja kananmunaa.
Yleensä on tehnyt sellaisen annoksen, että siihen tulee yksi kananmuna ja tota raajuustoa. Esimerkiksi tämän verran, nämä ei ole niin tarkkaa nämä määrät. Ja näihin käytän semmoisia hiutaleita, mitä nyt kotolta löytyy. Nyt on tattarihiutaleita, kaurahiutaleita. Ja ne sekoitan tänne kananmunaraajuustoseokseen. Sitten olen yleensä antanut tämän jonkun aikaa turvata, koska nuo hiutaleet imee tuota nestettä. Nyt nämä on semmoisen kymmenisen minuuttia tässä turvonnut. Ja nyt voitaisiin lisätä pikkasen jauhoja. Tästä saa tulla tällainen napakka taikina, että niistä saa hyvin rapeita keksejä. Jos haluaa, niin ne voi jättää pehmosemmaksikin, mutta sitten ne täytyy syöttää suhteellisen nopeasti, ettei ne ala homehtua. Tai sitten pakastaa. Tästä voi ottaa leivinpaperille joku tämmöisiä pieniä könttejä. Ja niitä sitten voi painella lättänäksi. Minä yleensä teen sitten osasta taikinaa aina semmoisen näkkileivän. Elikkä köntti tohon ja siitä sitten vaan painellaan se semmoiset levyksi. Nyt kun näistä kakkaroista on taputeltu tällaisia litteitä keksejä, niin sitten tämä näkkäri vielä, niin sen voi jakaa tälleen ihan veitsen viiloilla osiin. Niin se on sitten helpompi taittaa, kun se on paistunut. Nämä paistolämpötilathan on ihan uunikohtaisia. Jokaisen uuni paistaa vähän eri tavalla, eri lämpötilassa. Ja sitten tietenkin tuo keksien paksuus vaikuttaa siihen ja koko. Ja siinä on nyt sitten Missille ja Mellille aika moneksi päiväksi herkkuja. Hyvin näyttää maistuvan nämä omatekoiset kaurakeksit Missille ja Mellille. Kiva, kun katsoit meidän videon. Muista tilata meidän kanava, niin näet sitten, kun me laitetaan uusi video taas YouTubeen. Hei hei!